sen Kuva. Saame. Mistä? Hauskaa Porin. Tänään osa 2 surmanäytelmä nimeltä Santun takapuoli. Ja maisemana on joku sataan metsä. Tulee kiviä, sataa vitus. 322 AC, postilaatikoita. Taas jälleen Santun takapuoli. Vaan nyt sitä persettä. Kuvaan sua. Ei mua, ei ihan oikeesti sitä Santun pyllyä. Miksi Santun pylly? Koska se tulee mun blogiin, missä... Santun pylly tulee sinun blogiisi. Iso kuva Santun pyllystä. Tämä on Santun pylly! Tämä on minun hieno hevonen vielä hyvästä kuvakulmasta. Niin, siitä parhaasta. Just. Kyllä. Näin. Takki lähtee. Kuulostaa välillä, että auto tulisi takaa. Taustakertomukseksi se, että lähtiessä melkein putosimme monttuun. Niin kun ei osaa ajaa. Niin, ai. Jatkuuks ne tonne vai kääntyy? Mä en tiedä. Jatkuu tonne, hyvästi voidaan mennä vielä. Mennään suoraan vai? Mennään suoraan. Ja niin ne vaan sanoo, että Suomessa olisi kaunis metsä, mutta omassa mielestään näyttää aika ankealta. Santtu luulee, että kääntyttäis jo. Niin. Etkö ne? Mennäänkö me pitkä vai lyhyttä? Ei kun se toinen pitkä on toiseen suuntaan, pitäis lähteä sieltä tallilta. Tätä reittiä mä en tiedä, jos vois kartasta katsoa minnekä tää tie johtaa. Mä en pysty kattoo. Niin. Asuinaluetta, kaviojäljet on. Pitää kääntää jossain paikassa. Tästä menee suoraan vissiin. Hei. Nyt käännetään täällä. Dun. Ylämäki. No niin, Santtu, check that booty. Sitten on vähän headbangia siellä. Käännetään. Oi. Kyllä se tän. Näin. Niin, mutta osaatko hyvä sinne? poika. Kyllä mä osaan, oon mä tätä ennenkin ajanut. Rauhassa alamäki. Sen olisi voinut tässäkin kääntää. Niin. Nyt saattaa tulla kylmää kyytiä taas. Voi. Tää pikkusen. Ei laukata. Jos auto tulee vastaan, niin se... Tää on moi. Itselläkin ei mitään vakuutuksia on. Niin. Niin se pitäis tää olla ihan, siis tää on ihan hevosreitti tää, mikä on ahtu tämmönen. Täällä saa niinku olla. Ei laukkaa! Tulee vitusti kiviä. Easy, näin. Muistakaa lapsukaiset pistää suojalasinen päähän kun lähdette mukaan tämmöiseen ajeluun. Joo, ja pitää kurahousut kanssa. Kyllä. Mä oon ihan kura. Mä en.